Moi. Moikka, tervetuloa. Mitä kuuluu? Hyvä. Kiitos. Kauhean nopeasti tulee pimeä nyt. Nyt alkaa olla taas tämä pimeä aika. Huomasin, Joo. että oletteko te ehtineet olla ulkona tänään? Joo, mä olin ulkona. Tänään oli tosi pitkä päivä, mutta Joo, se on ok. Ja. pitkä työpäivä. Joo, Okei. tuo ja sitten kuntosalli, ja. Mutta se Okei. oli hyvä. Joo, kuntosali kuulostaa hyvältä. Joo. Mitäs Remia kuuluu? Mulle ei kuulu hyvää. Onko sulla ollut työpäivä tänään? Minulla oli vapaa-aika Okei, no tänään. niin, hyvä. Mitä sä teit? Mä en tein. En tein. Mitään erikoista vai? Minä opiskelin suomia. Okei, no niin. Joo, hyvä. Elham, moikka. Moikka! Joo, ollaanko me tavattu aikaisemmin? Joo. Joo, hyvä. Missä sä olet? Mä en muista. Ootko sä Suomessa? Joo. Minä asun Espoossa. Joo, no niin. Pussiin. Joo. Ja tämä on minun ensimmäinen kerta osallistua Zoomissa. No niin, sitä mä ajattelin, että et ole ihan, Joo. et kuulosta ihan tutulta, mutta tervetuloa mukaan. Kiitos. Kiitos. Joo, Espoossa olet. Joo, ja Sredvis, mitä kuuluu? Aivan hyvä. Joo. Täällä Joo. Onko sinulla yö jo melkein? Onko kello 11? Puoli 11, joo. Puoli 11, joo. On myöhä. Et nuku vielä. Sinä et mene vielä nukkumaan. Joo. Okei. Puhutaan tänään ammateista ja katsotaan vähän esimerkkejä, mutta aloitetaan ihan tästä, että jos sä kertoisit vähän sinun omasta ammatista, eli mikä sun ammatti on, mitä sä teet töissä ja sun ehkä rooleja, katsotaan, että voiko, jos haluat kertoa jotakin ja sitten kerro vähän siitä, että tykkäätkö sä sun ammatista. Ja nyt kaikki ei asu vielä Suomeen, niin ei tarvitse vastata tähän kysymykseen. Ja ehkä työhistoriasta tai sitten ihan konkreettisesti, mitä sä teet. Teet siellä, tuossa oli jo, mitä työtehtäviin kuuluu, mutta et jos siellä on jotain tarkempia rooleja, niin voit kertoa, mitä haluat. Ei tarvitse kaikkiin vastata, mutta mitä tuntuu kivalta kertoa tässä. Niin kuka vaan voi aloittaa. Tuleeko vähän äkkiä tällainen kertomistehtävä? Mä voin aloittaa. Joo, aloita vaan. Minä olen ohjelmistoinsinööri noin 5-6 vuotta nyt. Tällä hetkellä minä olen töissä joka ohjelmistofirmassa ja mä teen sovelluksia. Sovelluksia siellä, joo, siellä. Joo, joo. Joo, ja minä tykkään mun ammattini, ja koska minä olen opiskellut
ohjelmistoinsinööriksi yliopistossa myös ja se oli mun ammatti koko ajan. Joo. Ja joo, ennen kun mä muutin Suomeen, minä olin töissä Iranissa webbi, mä en tiedä mitä mä voin Joo, veppi. sanoa, Joo. webbi kehittäjäksi. Joo. Joo. Nä, veppi kehittäjänä. Kehittäjänä. Joo, kehittäjänä. Joo, ja joo. mä vastauksin. Joo, se koko. Joo, se riittää kyllä ja kiitos. Ja jos siinä on joku muutos, eli mä valmistuin webbikehittäjäksi, niin sit sä voit sanoa senksi, mutta että jos sä oot roolissa, mä olen töissä Iranissa webbikehittäjän roolissa, niin silloin toi on parempi toi na tai nä. Joo, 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 joo. Kiitos. Joo, okei. Hyvä, kiitos. Hyvä aloitus. Kuka haluaa jatkaa? Voinko sanoa? Ole hyvä. Joo. Olen Sridevi. Olen sydänsairaanhoitaja sairaalassa. Olen työskennellyt sairaanhoitaja 14 vuotta. Mä pidän minun ammatista, koska voin auttaa monta ihmistä. Sitten työskentelin sydän kirkkiosastolle, joten olen kiireinen töissä, koska minun on tehtävä havasioraksia. Minun tehtävä havasioraksia potilaille. Sitten minun tautiantaa lääkkeitä asiakkaille ja dokumenttio potilaiden terveysriksa. Mä asun Mumbaissa ja työskentelin Mumbaissa, Intiassa. En ole vielä muuttunut Suomiin. Ja toivottavasti muuten ensi vuonna. Joo. Mutta toivottavasti ensi vuonna. Joo, hyvä. Kiitos. Ja sä kerroit, että tuossa oli, mä en ehtinyt ihan kaikkea kirjoittaa, mutta sä sidot haavasidoksia töissä ja sä tykkäät sun työstä, koska sä voit auttaa siinä toisia ihmisiä. Ja sydänkirurgian, onko sun, jos sä olet sydänkirurgian osastolla, niin se Mumbaissa se on varmaan iso sairaala. Joo. Joo. Kuinka paljon siellä on potilaspaikkoja, tiedätkö? Onko tuhansia potilaita? Tiedätkö, kuinka paljon on? Määrät ovat varmasti ihan erilaisia kuin mitä Suomessa. Se on 1000 viuden paikkaa sairaalassa. Okei, eli 1000 vuodepaikkaa. Joo, okei. Hyvä, kiitos. Sitten, onko Elhan vai no. Revia? Mä voin. Joo, ole hyvä. Olen myös sairaanhoitaja. Työskentelen psykiatrisella naisten osastolla. Mulla on vuoro työtehtäviä. Minun työtä tehdä kolme vuoroa. Aamu vuoro, iltapäivä vuoro ja jouluvuoro. Aamuvuoro, iltapäivävuoro ja jolla
Jolla vuoro. Pidän joistani, koska haluan auttaa ihmisiä, joka on erilaisia sairaustaksia, sairauksia. Joo. Olen iloisani, kun auttaa ihmisiä. Viimeiset 15 vuotta on olen jättänyt toissani samassa sairaalassa. Yleensä teen erilaisia hoitoja potilaille, kuten mitätän verenpaine, lämpö, puhdistan hauaa, leitän side ja auta heitä ylläpitämään hygieniasta. Ensimmäiseksi auttaan heitä suikossa ja vissa. Auta heistä myös syömään ruokaa ja annaa lääkkeitä. Lisäksi työskentelee valitajana lääkäriiden ja potilaiden valilla. Joskus potilaita ovat erittäin vihainen, koska olen mielisairaalassa. Okay. Mutta meidän tuttuilla on kärsivällinen. Pitää hillästä myös kunnella heitä. Joo. Mä en vielä muuttinut Suomeen. Toivottavasti ensi vuonna. Ensi vuonna. Joo, joo, se on mahdollista, että ensi vuonna muutat Suomeen. Joo, okei, hyvä, kiitos. Välittäjänä, pistetäänpä tonne välittäjänä. Joo, ja sä saat iloa siitä, että sä autat potilaita, puhdistat haavoja ja mittaat verenpainetta ja myös ylläpitää hygieniaa. Joo, okei, selvä, hyvä. Kiitoksia. No sitten on varmaan Elham sun vuoro. Joo. Mä voin tyhjentää tämän, niin tehdään suomen tilaa. Joo. Mä olen kemian insurina ja mä olen töissä kemian tekniikassa firmassa. Kuin kemian insurina, anteeksi. Joo. Mä olen ollut siellä noin yksi vuon. Itse asiasti tykkään minun töistä. Mutta joskus minulla on paljon töitä ja minun täytyy jäädä ylitöihin. Ja valitettavasti se on tosi vaikea minulle. Mutta minä voin osallistua kiinnostavan projektiin. Ja se oli tosi hyvä minun kehitys. Ja lisäksi tavallisesti minun tehtäviin kuuluu prosessin
kehitys ja myös prosessi muutosten hallinta. Ja myös minä asun Suomessa noin 3 vuotta nykyisin ja joo. Joo, mä pikkusen fiksasin tuolla. Eli sä olet ollut Suomessa vasta 3 vuotta ja sä olet työskennellyt jo vuoden verran kemian insinöörinä. Joo. Joo. Opiskelitko sä kotimaassa ennen kuin sä tulit Suomeen tätä samaa alaa vai tulitko sä opiskelemaan Suomeen? Ennen mä menin Suomaan opiskelemaan, mutta sitten minä päätin aloittaa tekemään uuden ja ammatti. Ahaa, okei. Joo, eli sä päätit, eli sä tulit Suomeen opiskelemaan. Joo, joo. Joo, joo. Päätit aloittaa uuden ammatin tai alan. Mä päädyin uudelle alalle. Ja sä tulit Suomeen opiskelemaan eri alaa kuin mitä sä opiskelit kotimaassa. Joo. Joo, joo, sitten mä ymmärsin oikein. Joo, okei. Ja sä kerroit, että ylitöihin jääminen on hankalaa. Onko se sillä tavalla, että jos joskus täytyy tehdä ylitöitä, niin saako sitten myöhemmin vapaata? Voisitko sanoa taas, Jos anteeksi? joskus täytyy tehdä ylitöitä, ekstra töitä, niin voiko sitten toisena päivänä pitää vapaapäivän? Ei, Ahaa. koska nyt minulla ei ole loma, Joo. siksi minä haluan säästää lomaa minulle Joo. ja sitten mene lomaan. Joo. Minä voin käyttää Joo. saldo-systeemi. Joo. Joo, joo, eli saldovapaata, eli sä säästät sitä ja sitten voit myöhemmin ehkä mennä kotimaahan tai pitää pidemmän loman. Joo, hyvä, kiitos paljon. Saima, sä tulit vähän myöhemmin, haluatko sä kertoa vielä sun ammatista? Oletko siellä tai haluatko puhua? Voi olla, että tämä on sellainen aika, että on ehkä lasten kanssa siellä. Joo, hyvä. Kiitos. Tämä on vähän taustatietoa ja nyt me hypätään tänne ihan alkuun. Katsotaan, pääsisikö mä tästä. Onko Saima siellä? Anteeksi, mun Joo. lapsi häiritti minulle. Joo. Haluatko sä kertoa sun ammatista? Ahaa. Anteeksi, sorry. Joo, ei tarvi kertoa, mutta jos haluat kertoa, niin voit kertoa sun ammatista. Mä olin juuri siirtämässä tuonne toiselle sivulle. Haluatko? No, joo, haluat vaan. Joo. Okei, joo, vähän miet. Mikä sun ammatti on? Mun ammatti on lähihoitaja. Sillä on minun harjoittelupaikassa. Ei ole töitä. Joo. Mä olin 3 kuukautta vanha
kodissa ammatti. Joo. Ammatti harjoittelu. Joo. Joo. Mä tutkan paljon, koska vanhempi ja vanha ihmisiä tosi hauska ja hyvä. Mä menen seitsemän aika tuissa. Joo. Nyt minun loma, nyt loma minun. Joo, okei. Okay. Mulla. Joo, mulla on nyt vapaa-paikka. Joo. Yeah. Joo. Joo, mutta kiva kuulla, että siellä oli hauskoja ja hyviä vanhoja ihmisiä sun työpaikalle ja se oli 3 kuukautta. Joo, hyvä. Joo, kiitoksia. Mistä ammatista tässä on kysymys? Mitä ammatteja on? Tämä henkilö tekee tavallisesti työtä toimistossa tai kotona. Mikä hänen ammatti on? Ohjelmistoinsinööri. Voi olla esimerkiksi. Tunnistatko itsesi tältä kuvista? Joo. Mutta voi olla joku muukin ammatti. Opettaja. Opettaja. Tämä voi olla opettaja, joo. Oho. Voi olla, joo. Mutta hän on ehkä, voi olla ohjelmistoinsinööri, mutta mitä muita? Please distract. Mitä muita ammatteja voi olla, jos koodaa? Data analytic. Voi data olla, joo. Joo, analyytikko. Data. Data. Suomeksi voi sanoa. Joo. Data analyytikko. Joo. Voi olla analyytikko, kyllä. Mitäs muita IT-alan ammatteja tiedät? Niitä on paljon erilaisia. Voi olla, kaikki ei ole insinöörejä, mutta voi olla ohjelmistosuunnittelija tai voi olla webdesigner, voi olla web-suunnittelija. Ja siinäkin on tosi paljon erilaisia rooleja. Jos Asi, sä oot ohjelmistoinsinööri, niin mikä ero siinä on, jos joku sanoo, että hänen ammatti on koodari, niin mikä ero siinä on? Mikä ero? Se voi olla sama. Joo. Joo. Web-kehittäjä. Joo. Ja ohjelmistosuunnittelija. Se voivat olla sama, mutta se on erilainen teknologia voi niin. olla tai Joo. Erilainen taso. Joo. Joo. Voi olla eri taso ja eri rooli. Tasoja, joo. Ja riippuu siitä, mitä teetkö sä sitä niin kun visuaalista puolta vai teknologiaa enemmän, niin mitä sä Asi konkreettisesti teet, jos sä oot ohjelmistoinsinööri, niin joo. Suunnitteletko sä sitä rautaa vai suunnitteletko sä ohjelmistoja, software puoli? Minä suunnittelen ohjelmisto. Ei mutta minä olen mä en tiedä.
frontend? Joo, etuosa. Etuosa. Joo. Etuosa. Frontend? Joo, frontend. Joo. Etuosa kehittäjä. Joo. Se on myös tiimessä, se on myös backend. Joo. Kehittäjä jo tausta. Tausta. Joo. Kehittäjä myös, ja se on suunnittelija, se on erilainen rooli. Se voi olla sama ihminen, että kehittää, että suunnittelee sovellus vai webia myös, mutta minun firmassa se on eri ihminen. Joo, joo. Mitä ohjelmointikieliä sä tykkäät käyttää, tai mitä sä tunnet parhaiten? Kieliä. Joo, minä käytän JavaScript ja React. React.js. Oot sä, Elham, teetkö sä myös tämän tyyppistä työtä? Minä ei ole, minä en tietä ohjelmaa. Joo. Mutta ylsenä kemian insoroni insoronilla on erityinen ohjelma. Että prosess kehitys on tehdään on kehitys tehdään tällä ja nimensä on Aspen plus ja joo, mutta minä ennen kun minä olin opiskelija, me opin käyttää MATLAB. Aha. Mutta nykyisin minä en käytä tämä ohjelmi. Joo, et tarvitse sitä nykyisessä työssä. Joo. Joo, okei. Nyt mä kirjoitin tuohon Aspen, mutta se oli jotain varmasti muuta, mitä sä sanot, mutta ei se varmaan haittaa. Jos täällä on kemian insinöörejä, niin te tiedätte, mitä se tarkoittaa. Joo. Joo, onko MATLAB oikein? Joo, joo. Hän, se loppuu ten kanssa. A-P. MATLAB. MATLAB. Anteeksi, B. Näinkö? Ei, B. Pussi. B. Näin. Esimerkiksi pussi. Se aloitan B kanssa. Se oli, mutta MATLAB loppuu B. A-P. B. B. T. Joo, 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 joo. Tuleeko T vai ei? Joo. Tule. Se on aika, joo. No niin, okei, okei. Laitetaan äkkiä pois, niin sitten en joudu olemaan nolo, kun en osaa kirjoittaa oikein. Joo, no hyvä. Kiitos. Tässä on toisen tyyppisiä töitä. Nämä ovat ulkotöitä. Nyt täällä ei taida olla kukaan sellainen, joka tekee ulkotöitä, mutta mitä sä ajattelet, mitä ammatteja tässä näkyy? Mitä he tekee? Rakennusmies vasen kuvassa. On ehkä rakennusmies, joo. Mitäs muuta? Kuljettaja? Se on,
Voinko niin. sanoa kuljettaja? Se voi hän on putarhuri. Niin. Joo, tämä voi olla joku, tämä on ehkä joku ruoankuljettaja. Voi olla, joo. Ja tämä voisi olla puutarhuri ehkä. Tai voi olla talonmies. Joku sellainen voi olla semmoinen henkilö, joka hoitaa pihaa. Joo. Kyllä tämäkin voi kuljettaja olla. On mahdollista, että hän on traktorin kuljettaja tai joo. Mutta mitä, tuleeko mieleen jotain muita ammatteja, mitä tässä kuvassa voisi olla? Mä en tiedä englanniksi, mitä tämä ammatti joo. on. Joo. Se, ja nyt kun me ei tiedetä, mikä paikka tämä on, niin että mitä hän konkreettisesti tekee traktorilla tai kauhakuormaajalla, niin ei tiedetä. Mutta ehkä mun kysymys voi olla, että mitä töitä voi tehdä ulkona? Mitä ulkotöitä tulee sinulle mieleen? Rakennusmies ainakin varmasti rakentaa ulkona, ja sitten jos on joku kuljetusalan ihminen, esimerkiksi tässä hän tuo jotain paketteja tai ruokaa, niin tavallisesti on ulkotyötä. Tai sitten jos on joku tällainen maan parannustyö, voi olla tietyömies ehkä tai joku sellainen, en tiedä mitä hän konkreettisesti tekee. No ehkä kysymys, tykkäisitkö tehdä ulkotyötä? Haluaisitko joskus, jos sä teet sisällä, nyt täällä kaikki tekee sisällä töitä, tietokoneella tai sitten sairaalassa niin, tai vanhainkodissa, niin tykkäisitkö tehdä ulkona työtä? Joskus. Joo, miksi? Yksi kerran minä luin, että esimerkiksi kasvattajat ovat hauskampi kuin muita ihmisiä. Okei. Ja joskus minä ajattelen, ehkä minä on hauskaa, jos minä minä vaihtoan minun ammatti. Joo, tai alaa. Joo. Ala on niinku se ehkä laajempi field, se on niinku alaa tai ammattia. Mitä sä tarkoitat tuolla kasvattajalla? Kasvattajat ovat hauskempia. Mitä he kasvattaa? Ihminen, joka kasvaa vihannekset. Okei. Joo. Mikähän se voisi olla? Vihannesten kasvattaja, se voisi olla niin kuin, se ei ole ehkä puutarhuri, vaan se on sit joku, se voisi olla maanviljelijä tai sitten, onko he hauskoja? Ahaa. Ne voisi olla niin kuin viljelijät. Mä laitan tuohon nyt. Viljelijä voisi olla semmoinen, joka viljelee jotain kasveja. Voi olla perunaa tai herneitä tai mansikoita tai jotakin. Niin. Joo. Ehkä ne on rentoja ihmisiä. Joo. En ole ikinä ajatellut, että se voi olla, voi pitää paikkaansa, että semmoiset ulkoilmaihmiset on hauskempia. Joo. No, tässä on firmojen ihmisiä. He tekevät töitä jossakin firmassa. Mitä firmoja tässä näet? Siivoja. Hän on siivoja. Joo. Oikealla. Joo. Ja sitten kokki. Autokorjaaja. Tämä voisi olla autokorjaaja. Mekaaninen. Joo, automekaanikko, auton korjaaja. Molemmat, kumpi tahansa voi olla. Joo.
Nämä on ehkä sellaisia, voi olla myös jossakin julkisen sektorin firmassa, eli voi olla jossakin vaikka valtiolla tai kaupungilla tai isossa, voi olla myös sairaalassa, voi olla siivooja tai kokki tai ehkä siellä ei ole auton korjaaja, mutta jos ajatellaan, että tämä on yritys, privatti firma, niin mitä sä ajattelet, onko se työ erilaista, jos sä teet työtä vaikka kokkina ravintolassa, auton korjaajana, voi olla joku pieni autokorjaamo, tai sitten jos sä olet siivousfirmassa töissä, niin onko siinä jotakin erityyppistä kuin sun työssä? Tai onko siinä jotakin sellaista, mitä sä haluaisit tehdä? Oletko ajatellut, että haluaisit olla kokki tai jossakin toisessa roolissa, missä nyt tällä hetkellä olet? Joskus mä ajattelen, että olla kokki voi olla tosi mä voin nautin tästä, mutta sitten mä näin mun ystäväni. Mulla on ystävä, että hän meni kokki ei yliopisto kokki koulu kokki kouluun joo kokki koulussa ja 2 vuotta noin 2 vuotta ja sitten kun hän aloitti ammatti ammatti jotakin ravintolassa. Joo, se hän sanoi, että se oli tosi raskas ja tosi vaikea ammatti ja joo, sitten mä ajattelin, että se ei ole hyvä idea ja mä voin jatkaa ohjelmistoisin. Joo. Ootko sä koskaan ajatellut yrittäjyyttä? Haluaisitko olla yrittäjä? Joo, ehkä tulevaisuudessa se on hyvä idea, että kun minun mielestäni se on hyvä idea, kun sinä et ole huolissani rahasta ja sun elämä on hyvä. Joo. On hyvä. Joo. Jos ei tarvitse huolehtia rahasta. Joo. Se on tosi hyvä idea tässä tilanteessa. Joo. Ei kukaan ole ajatellut, että haluaisi olla siivoja tai autonkorjaaja. Onko täällä joku? Mä olen tehnyt aika silloin, kun olin opiskelija, niin tein siivojan töitä aika paljon. Siitä on jo tosi kauan aikaa, mutta se on myös aika kiva duuni. Se on aika kiva työ siksi, että sä näet sun jäljen. Sä voit nähdä, kuinka nopeasti, kun sä teet tietokoneella työtä, niin sä et koskaan oikein näe, tuntuu, että aina kaikki jatkuu ja ei ole valmis, mutta se on semmoinen konkreettinen asia, että joskus mä toivon, että vois tehdä työtä sillä tavalla, että tekis oikeasti käsillä jotakin. Joo. Sairaala. Ympäristössä tai terveydenhuollon alalla, mitä ammatteja tunnette? Hoitaja. Lääkäri. Joo, ja sitten jos on niinku hoitaja, niin voi olla lähihoitaja.
Lääkäri. Joo, laitan tuohon tuon. Ja lääkäri. Laboratorio. Joo. Voi olla laboratoriohoitaja. Joo, onko vielä? On myös muita ammatteja. Kätilö. Kätilö. Tuleeko vielä mielen tau? Tervetuloa mukaan. Joo, kiitos. Puhutaan ammateista ja aloista. Sä voit ehkä tuossa sitten lopuksi kertoa vielä sun ammatista, mutta... Joo. Mutta joo, hoitajia on erilaisia, lääkäreitä, kätilöitä. Mikäs se on, joka tekee työtä kouluissa? Voi olla kouluissa tai sitten voi olla joskus työpaikoilla. Siellä on terveydenhoitaja. Voi olla koulu, terveydenhoitaja tai työ, terveyshoitaja. Voi olla tuommoisia ammatteja. Tuleeko vielä? No sitten jos mennään tuossa on varmaan toi laboratoriohoitaja ehkä. Mutta sitten voi olla, jos esimerkiksi hoitaa, jos on lihakset kipeät, tai on joku leikkausoperaatio, ja sen jälkeen kuka hoitaa? Fuusinen fysioterapeutti. Fysioterapeutti. Joo, fysioterapeutti. Kuka hoitaa lihaksia? Esimerkiksi urheilijat, heillä on oma, joka tekee tätä. Hieroja. Onko vielä ammatteja? Mutta hieroja on apteekin terveydenhuollossa. Mulla on kysymys. No. Hieroja on ammatti terveydenhuollossa. Mä en joo, tiedä. Joo, okay. Joo. Se voi joo. olla. Joo, se on siis massager. Onko se joo, niinku hieroja? Joo. Mä todella, niinku, taisi olla remia. Kysy, että mikä tai kuka se on. Joo, onko vielä? Sitten apteekki. Hyvä, joo. Farmaseutti on, ja sitten sielläkin on monta. Siellä voi olla apteekkari, joka omistaa sen apteekin. Farmaseutti. Sitten siellä voi olla, mitäs muita siellä voi olla? Sielläkin on monta. Röntgenhoitaja. Joo, voi olla röntgenhoitaja. Joo, kyllä. Kirurgi on. Joo, kyllä. Erikoinen lääkäri tai erityinen lääkäri. Entä silmät? Kuka hoitaa silmiä? Dietitian. Joo. Dietitian. Mikäs se voisi olla? Dietitian. Joo. Kirjoitatko, kun se ääni vähän hajoaa? Mä en oikein kuule kunnolla. Jos sä kirjoitat, niin mä saan sen ja tarkistan, että mä kuulin oikein. Joo. Ja entäs optikko? Joo. Ahaa, olisiko toi dietisian, niin olisiko se ravintoterapeutti? Voiko olla? Ei, dietitian olla on sairaalassa, koska potlaita syö sairaalassa. Ahaa. Mikähän se olisi sitten niin kuin suomeksi? Onko se sitten ravintoterapeutti? Se varmaan on.
Sairaalassa dietitian tede te erilaisia ruokaa eri sairaas sairaas like diabetes Joo, joo. korkea verenpaine. Joo, joo, dieettiterapeutti. Joo, ravitsemusterapeutti se varmaan olisi suomeksi. Joo, kyllä. Mä laitan tuohon nyt vielä tuon silmälääkärin ja optikon. Ja tämä on sellainen ala, jossa on niin paljon spesiaalihoitajia ja lääkäreitä, niin löytyy tosi paljon, paljon ammatteja myös. Ja erilaiset koulutukset niille. Joo. Oliko tämä sulla jotakin historiaa myös terveydenhuollon ammateista? Ei ole mitään sellaista. Minäkin olen ollut taiteilijana, tarjoilijana. Joo, okei. Okay. Joo. Joo, eli ravintolassa. Joo. Ravintolassa, joo. Joo. Okei, okay. Joo. Kyllä. No, tässä jos me lähdetään purkamaan tätä, mitä kaikki tekee töissä, niin sieltä löytyy tosi paljon niitä asioita. Mutta ehkä sellainen kysymys, että no, Saima, sä oot ollut ainakin Suomessa töissä, niin sä olet lähihoitajana, niin tiedätkö sä, onko Suomessa hoitajan rooli erilainen kuin sun kotimaassa? Osaatko vastata, että onko hoitaja, esimerkiksi jos on lääkäri ja hoitaja, niin onko hoitajan rooli samanlainen Suomessa ja sun vanhassa kotimaassa? Taitaa olla, että Saima ei voi vastata, mutta mä olen kuullut, että Suomessa se sairaanhoitajan rooli on aika paljon isompi, että tekee paljon myöskin sellaista, mitä jossain toisessa maassa ehkä lääkäri tekee, eli se on aika iso rooli. Ja sitten taas lääkärin rooli voi olla, siinä voi olla erilaisia tehtäviä, kun sitten vertaa siihen oman kotimaan työtehtäviin. No, otetaan sitten tämä taideala. Onko tämä sun ala taide? Opiskelutaite. Joo, taite, joo, kyllä. Joo, taiteilija. Olen. Niin, voi olla taiteilija. Kirjailija, runoilija. Joo, kirjailija, runoilija. Joo, onko muita ammatteja taiteen aloja alalla? Onko stand-up, kuuluuko siihen taiteeseen? Kyllä se kuuluu. Joo. Koomiko sen nimeltä, joo. Joo, ehkä pitää laittaa. Vielä katsotaan tuosta niin kun. Näyttelijä. Näyttelijä, sielläkin on valtava määrä eri ammatteja. Joo. Tuossa on ehkä näyttelijä. Maalari. Muusikko. Laulaja. Laulaja, joo. Joo, kyllä. Tuossa on usein voi olla kuvataiteilija tai sitten voi olla myös, mikä se on kuvan veistäjä? Joo, veistäjä, kuvan veistäjä. Mitä hän tekee? Veistoja. Niin tekee patsaita, sculptures. Joo. Se on, niin kuin tekee patsaita erilaisia. Joo, voi olla koomikko, näyttelijä. Kukas, jos tehdään vaikka elokuvia, niin siellä on aina se, joka ohjaaja. Ohjaaja, kyllä. Ei ole vain näyttelijöitä, vaan kuka tekee sen, puhutaan lavastus. Joo, lavastaja, kuvaaja. Niin, lavastaja. Kuvaaja. Kuka tekee vaatteet? Joo, vaatelija.
Ei ole. Wow. Puvusta. Puvustaja, joo. Joo, se on puvustaja. Joo. Ja sitten jos puhutaan musiikista, niin siellä voi olla, että joku on Säveltäjä. säveltäjä, kyllä. Joo, tekee, kirjoittaa musiikkia. Säveltäjä. Säveltäjä. Soitaja. Voi olla joo. Kuka tekee sanat musiikkiin? Sanoitaja. Siellä on. Joo. No, jos katsot tätä isoa kuvaa, että tässä on erilaisia taidealan töitä, niin mitä eri taiteilijat, mitä eri artistit tekee töissä? Ehkä yhdellä, kahdella lauseella. Mitä ne tekee töissä? Töissä. Hmm. Viihdyttävää työtä, tai mitä? Viihdyttävää työtä. No, voisi sanoa, että he viihdyttävät ihmisiä, joo, eli he tekevät viihdettä, mutta Joo, viihde. viihde ei ole 100% sama kuin taide. Eli se viihde on ehkä semmoinen. Taiteilijat. No joo, voi He sanoa. luovat. Joo, He he luovat luovat, taidetta. joo. Joo. He luovat taidetta. Joo, koska toi viihde on ehkä semmoinen enemmän populaari, että se on niin kuin, Joo. ja sitten siinä on vähän se, siihen ei ole olemassa mitään ihan rajaa, mutta sitten jos ajatellaan, että onko se niin kuin viihde, artisti vai onko se sitten sellainen vaikka klassinen artisti, niin siinä ehkä, en tiedä, mä en ole spesialisti siinä, että miten sitä kategorialla asetetaan, mutta voi olla, että he luovat taidetta tai he viihdyttävät ihmisiä. Voitaako sanoa, että he taittelivat? No kyllä voi sanoa, se on ehkä vähän erikoinen, Joo. mutta voi sanoa. Joo. Tykkäättekö te taiteesta? Joo. Seuraatteko? Niin. Välillä tuntuu siltä, että ei ole mitään muuta, ei osaa mitään muuta. Joo. Niin, tai niin köpöllä muissa asioissa, mutta kuitenkin luovassa työssä taas tuntuu niin sujuvalta taas Niin. minulle pitkin se Joo. sopii itselle parhaiten. Joo. Se on ihanaa, jos on sellainen energia, että voi luoda jotakin uutta. Ehkä se tekee toiset ihmiset iloiseksi. Suomessa ainakin se riippuu vähän siitä, että mistä lähteestä katsotaan, mutta täällä on yksi Suomen Kuvalehden, tämä ei ole ihan uusi, niin Suomessa arvostetuin ammatti on ollut kirurgi, erikoislääkäri, lääkäri, kätilö, huomaatte, terveydenhuoltoalan ammatteja, eläinlääkäri, neurologi, niin ne osu sinne arvostettuihin ammatteihin, mutta se riippuu ihan siitä, että mistä tutkimuksesta katsot. Mutta kerro, mikä sun mielestä on arvokkain ammatti? Kuka haluaa sanoa? Voinko sanoa? Ole hyvä. Mielestäni kaikki työt ovat tärkeitä, koska kaikilla töillä on eri roolit. Esimerkiksi opettaja opettaa silloin uusia asioita. Sitten viljelijät tuottavat ruokaa tai vihanneksia. Jos he eivät tee jotain, se vaikuttaa myös kaikkiin. Joten kaikki työ vaatii ahkeraa työtä ja meidän on kunnioitettava kaikkia.
Hieno kommentti, kiitos Svedvistä. Hän tekisi melkein mieli jo lopettaa, mutta sanokaa, jos joku haluaa vielä kommentoida tätä. Vai oliko tämä täysin tyhjentävä vastaus? Oliko? Hienosti joo, se oli. Sanottu, joo. Joo, se on tosi kiinnostavaa tietää, mikä on teidän kotimaassa arvostetuin ammatti. Et jos joku katsoo videoa jälkeenpäin, niin voit kirjoittaa kommenttiin. Tai... Mutta ehkä voi kirjoittaa chattiin, kello on niin paljon, että ehkä me mennään nukkumaan ja nähdään taas ehkä toisella viikolla sitten. Kiitos osallistumisesta tänään. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. Joo, nähdään. Moi moi. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.